täynnä nyt vuosia 8 kuukautta. Neiti. Täytyy sanoa, että hyvin omalaatuinen tapaus. Aivan ihana ja vallottava ja siis energinen. Jaksaa ihan mitä vaan. Ja hyvin sillain tyypillinen saluki, että tekee asioita, jos itse tykkää niistä ja on semmoinen niinku, se on tosi neiti, se on kunnon prinsessa, että se on, kyllä makaa sohvalla silkkityynien päällä ja nauttii elämästä. Se on oikeastaan varmaan isoin osa mun elämää, että se vie kyllä siis aikaa, mutta se antaa niin paljon takaisin, että siis se on eritoten perheenjäsen ja sen, mä itse nautin sen kanssa harrastamisesta tosi paljon ja se on semmoinen rakkaustyttö. No, huonoakin tapoja tietysti löytyy. Silloin vähän se, että jos on esimerkiksi sadesää, niin sitä ei saa ulos. Että se on aivan niin kuin, että yök ja nostelee ulkona tassuja ja hyvällä säällä tykkää ulkoilla. Ja tietysti no, hyviä tapoja silloin ehkä sitten kuitenkin enemmän. Että se on aina tosi iloinen ja pirteä ja se on myös aika semmoinen sylikissa, että se tykkää olla lähellä. Mä itse tykkään siitä. No teillä on selkeästi tämmöinen ihana tiivis yhteinen suhde, kun sanoit, että hän on sulle niinku vähän elämän rakkaus. Ihana kaulapanta löytyy, hän on selkeästi muotitietoinen. Niin miten muuten teidän elämässä, niin jos te menette vaikka jonnekin juhliin, niin laitatteko te jotain mätsäävää päälle? No meillä on yleensä näyttelyys, jos pyritään vähän tällainen niin kuin sävy-sävyyn pukeutumaan. Ja sitten meillä on näitä juhlapantoja erikseen, että kun lähdetään jonnekin niinku ulos tai näyttelyihin, niin löytyy tämmöisiä erilaisia itämaisia hapsupantoja ja löytyy burberikaulapantaa ja burberihihnaa ja niinku mulla on aina ennen ollut uroskoiria ja tää oli mun ensimmäinen narttu ja musta oli aivan ihana, kun sille sai ostella kaikenlaista ja semmoista tyttöjuttuja. Ei oikein poikakoirille viitti laittaa mitään prinsessakamaa kuitenkaan. Kiva. Mä tykkään itse erityisesti kauniista kaulapannoista mun mielestä. No ja näyttelyhihnat on kans semmosia, että hänellä on semmonen timanttinäyttelyhihna. Tykkään kyllä niihin kauheasti, että koira näyttää kivalta. Ja totta kai se on kiva, että ihan ulkoilutakitkin on tyylikkäitä ja vähän sillain mätsää, että ei nyt ihan mitä vaan laiteta päälle kuitenkaan.